Seppo, katos. No, tää on meidän tuote. Se on Bluetooth-kaiutin. Sun ei tarvitse pitää puhelinta, tai sä voit pitää sen taskussa ja se toimii rintapielessä. Niin sä voit puhua sen kanssa. Joo. Siellä se on. Okei. No niin. Siis ei sun tarvitse Bluetoothia panna kiinni. Joo, mutta nyt se minkä sä voit vielä tehdä, sä voit laittaa puhelimesta automaattivastauksen päälle. Onko se Applen puhelin? Siellä on automaattivastaus. Okei, no kun sä sen löydät, kun mennään sen kun laittaa päälle, niin sen jälkeen sä voit, vaikka sä rupeat tossa nyt niinku mailailemaan ja hanskat kädessä ja niin päin pois, niin sun ei tarvitse puhelimeen koskea, se vastaa automaattisesti, niin sä voit puhua siinä. Noniin, tää on tässä on tänne klipsi, jolla toi voi kiinnittää tonne paidan kaulukseen. Joo. Sitten tässä on tuonne magneetti. Tän paat tuonne paidan tuonne sisäpuolelle, niin senkin se voi kiinnittää mihin tahansa. Mutta pannaan nyt vaikka klipsillä kiinni tuohon sun rintapieleen. Passi paremmin kiinni. Okei. Sitten tosta pannaan se päälle. Power on. Battery high. Okei. Nyt ota sun luuri. Ja sieltä Bluetooth. Mobiilidata, Bluetooth tossa. Western Communicator. Niin, kerro Seppo nyt, mitä mieltä olet ollut kommunikaattorista? Sulla näyttää olevan rintapeilessä. Niin. Joo, on kätevä maalatessa. Nyt ei kyllä tullut tänään puheluita, luojan kiitos, mutta esimerkiksi tässä nyt olin yhdessä kohteessa viime viikolla, jossa tehtiin ihan puutarhahommia Lapion kanssa hanskat kädessä. Niin tuli puhelu ja oli näppärä siihen vaan puhumaan eikä tarvinnut hanskoja repiä pois, kurasia hanskoja. Joo. Ja tässä jos olisi tullut, niin ei olisi tarvinnut varoa, että maalisilla hanskoilla nyt tässä sitten vastailen puhelimeen ja näköhän se sen jälkeen toimii ynnä muuta. Joo. Ja sä kuuntelet radiota koko ajan? No radio mulla on päällä sitten. Joo. Saa Novaa kuunnella ja uutiset ja... Noniin. Hyvä homma. Okei. Hyvä. Kiitos.